No niin, sitä talvisia maisemia meidän mökilläkin. Yllätti meidän niin pirusti, kun mätiä puita kaatuu tähän tielle nyt, kun pikkasen tulee vähän pakkasta, niin ne vetää viimeisiä. Kaksi kaatui jo ja ei muuta kuin sitten poikki vaan. Onneksi ei isoja ole, mutta se on kun mätänee toi naapurin mettä mätänee tos niin kivasti, kun eivät saa sitä pantua lihoiksi. Jotain siitä vielä sais, mutta siinähän mätänee sitten. Mutta ei voi mitään. Et ei se niinku muuten kelillisesti yllättänyt tää talvi sen mukaan, vaan että rupes noin puut kaatuu tielle ja tolleen. Mutta ei täällä nyt täällä Kanta-Hämeen puolella niin paljon kuin taas sit Pirkanmaalla, missä on juman kautta, oliko se 44 senttiä lunta, voi olla enemmänkin. Ja siellä on sähköt poikki juman kautta, niitä korjataan vielä ensi viikollakin siellä ja tolleen. Joo. No, mutta kyllä se tästä. Tää kerkin sulaa vielä tää ja tolleen, ennen kuin sieltä tulee varsinainen pysyvä lumi, että kyllä sieltä tulee sitä paskakelikin vielä, että paska lentää vaan tien päälle juman kautta ja autot on ihan hirveneen ja sit joutuu taas urakalla peseen. Ja kyllä siellä on varmaan isolle tielle, niin kyllä se on. No saa nyt nähdä minkälaista. Se voi olla, että sieltä tulee pakkastalvi tai sit sieltä tulee loskapaskatalvi. Se on. Mä ottaisin ennemmin se pienen pakkastalvi, semmonen olisi hyvä, niin ei tarvitsisi niin paljon tota teitä suolata ja sitten toikin, niin autokin pysyisi vähän puhtaampana, niin olisi paljon kätevämpi. Jaha, aura menee. No. Ja suolaa, enemmän suolaa, perkuma, niin kyllä se siitä. Niin kyllä se pitäisi opetella ajamaan juman kautta liukkaalla. Ihan niin hyvin, että vaikka olisi kuinka pahassa, niin ajattelisit vähän hiljempaa, eikä silleen, mutta eihän tää täällä, kyllä täällä osataan maalla, mutta sit kun tää tämmönen pyrky tulee aamuliikenteeseen PK-seudulle, niin sit se alkaa. Se on loppu. Ei siinä kauan mene. Niin, nyt selvittiin tänne Rihmäkeen, jotka tää sit tonne salille oltiin tossa. Jätiin Prismassa viimeisessä töllikin ja sitten talletusautomaatilla piipahdin tossa. Niin tulipa nyt täälläkin sitten käytyä. Tässä on näitä, edessä näkyy näitä uusia taloja nyt sitten. Piikinmäen uusia taloja. Siinä. Niin, kyllähän ne hienoja on, mutta se, että kellä on varaa asunnoissa. Kyllä me siitä nyt lähdetään, että millä helvetin rahalla noihin mennään asumaan. Jumala, tommonen rahoitusvastike niissä, niin ei tekee tiukkaa kyllä. Paitsi Vantaalla oli yksi se oli, mihin se nyt oli, Pähkinänrinteeseen tehdään uusia asuntoja. Aika pieniä. 25 neliöä. Parveketta ei oo. Siinä on vaan semmonen ranskalainen parveke, semmonen, että ovi vaan ja sit on kaide siinä. Entäs sit ne hinta? Hinta, niin oli se semmonen alle, oliko se nyt alle 80 tuhatta. Aika reilusti. Eikä ollut mikään kallista asukka kyllä. No, taloudellisesti jos itselläkin halpaa semmoinen asu, mutta kyllä mä silti haluaisin, että minimissään niin asunto, niin että olisi semmoinen, niin mä voin 10 neliöä pudottaa, että 34 neliöä riittää, mutta toi 25 rupeaa olemaan niin kuin silleen. Että kyllä mä haluaisin, että
pieni parveke on niinku semmonen. Saa kesällä olla parvekkeella. Ei mitään tuosta ranskalaista röökiparveketta perkulle. Mä en halua siinä. Mutta tommoset niinku, jos ne ei olisi omistusasuntoja, niin ne kävis paremmin niinku tälleen opiskelija-asunnoiksi, koska opiskelijoillahan nyt yleensä ei ole niin hirveästi tavaraa vielä siinä. Niin semmoset tosiaan, semmosina noin menis vallan hyvin. Saan nyt mitä keksiä. Tässä on legendaarinen paikka tässä nyt vasemmalla, jos näkyy vaan tosta. Elikkä toi vanha huoltoasema tolle. Siinä. Siinä me amistoporukan kanssa aina kahvilla oltiin, kun rakennettiin talo tonne Pohjankorpeen. Niin tota no niin, siellä oltiin, oho. Somero vähän meni huonosti, mut korjataan. Niin, siihen me aina sitten, tosin ne tuppas venähtää vähän ne kahvitaulut siinä. Siinä oli hyvät kahveet siinä. Juututtiin niitä pelikoneiden ääreen aina siellä tota noin, ja oikein tommasta. Synkrolla pärräytettiin siihen aina sitten ja sitten tolle. Ja mikäpä siinä Stationille vaan heti aamutuimaan. Kyllä se siitä. Että tota no niin, kyllä sitä on monessa oltu. No niin, nyt ollaankin täällä JPJ-liikuntakeskuksella, niin päästään salille. Täällä on ihan hyvä sali. Tää on tosi pienempi kuin se, missä minä käyn. Tää hiekkaharjussa, mutta kyllä täälläkin kaikki niinku, kaikki systeemit löytyy. Muuta kuin sisään vaan ja meininki päälle.